tarvitaan tänne lisää apua. Onko motiivista mitä ajatusta? Selvittää vielä. Vaikka oli niinku jonkun rituaalimurhan jäljiltä. Mä luulen, että Aapo tiesi, että sille sattuu jotain. Siis tässä on tämmöisiä tehtäviä. Siis jos mä tekisin nämä kaikki, niin mä saisin varmaan tietää Aapon kuolemasta enemmän. Mitä sä uskot, että sieltä löytyisi? Ehkä jotain semmoista, mikä todistaa, että mä en tehnyt sitä. Olen vain Nuorta pidetään yhteisön toimesta yksimielisesti saatanaa palvomana murhaajana. Sanoisinko, että aika itseään toteuttava ennuste. Mitä jos nää oot seuraava uhri ja Aapo oli eka? Tietysti tämä yhteisö on siinä paljon hyvääkin. Mitä vittua sä Lukka teet täällä? Auttakaa! Mä vannoin itselleni, että en anna mitään sellaista sattua enää. Tuukko tänne juttelee? Voi kiinnostaa vittua.